Soitamme Turun kaupunginvaltuuston Hanna Pauliinalle. Katsotaan, mitä hän vastaa. Nyt pitäisi olla inhimillinen aika keskustella asioista. Vasta. Löi luurin korvaa saada. Jostain syystä. En tiedä syytä. Aistiko niin paljon? Vai oliko vahinko? Janna. Ja viherhopäiviä. Nyt valitettavasti mulla on toinen puhelu täällä. Minulla on aikaa odottaa. No, hetkinen. Nyt odotellaan. Miten tää menee? Niin, sanokaa. No niin, Viherho, terve. Hei. Mä oon edelleen kiinnostunut. Mähän soittelin tossa joku aika sitten sulle. Niin mä muistin yksi yö, että soitin. Niin, se taisi olla pikkasen epämääräinen aika, mutta... Niin, oli vähän aikaisin. Niin, sanokaa. Toivottavasti nyt en häiritse. Joo, no ei tämä. Teen täällä ruokaa, mutta ei se haittaa. Mä voin tässä samalla puhua ihan hyvin. Joo. Hoidetaan vaan asia pois täältä. Mistä ihmeestä sä oot saanut... Niin no onko teillä jotain sitä vastaan, siis kun te olette niin ihmeissänne siitä, että mä oon tehnyt tämmöisen aloitteen? Siis jos radioaalot pitäisi saada jonnekin putkeen, niin miksi ihmeessä? En mä mitään putkeen niin siis halua laittaa. Siis koaksiaalikaapeliin. Mä oon ollut yhteydessä lukenut aika paljon semmoista kirjallisuutta, ja nythän EU:ssahan on julkaistu semmoinen raportti nyt ihan juuri, joka varoittaa tai muistuttaa näistä radioaaltosäteilyn terveysvaikutuksista, muistuttaa siitä, että onko teille tullut koskaan mieleen se, että jos säteilijä on 100 metrin päässä, niin se ei nyt välttämättä ole niin hirveän vaarallista? Meillä on 6 päällekkäistä verkkoa Turussa. Mäkin saan esimerkiksi kotiin, niin munkin tietokone ottaa langattomaan. Mitä sä tarkoitat sillä 6 päällekkäisellä verkolla? No meillä on erilaisia verkkoja Turussa esimerkiksi. Nytkin sä vastasit GSM-puhelimeen, niin eikö se ole huolestuttaa? Ei huolestuttaa, sillä mä en kovin kauan haluaisi puhuakaan, ettei korva kuumene. Mutta ilman muuta, mä oon ihan samalla tavalla, niin kuin muutkin ihmiset tietysti, alttiita. Ja sitten on sellaisia ihmisiä, jotka esimerkiksi altistumisesta ei tarvitse välittää, eikä se mitään haittaa. Mutta sitten on sellaisia ihmisiä, jotka ihan oikeasti kärsii ja oletko huolissaan esimerkiksi lastensa terveydestä. Ja semmoista asioista, Turussakin meillä on Sparknet ja me ollaan tietysti ylpeitä siitä, että meillä on tämmöinen langaton todellisuus, mutta ei sitä rakennettaessa kyllä, en tiedä onko terveysasioita kauheasti otettu huomioon, ei ainakaan niistä keskusteltu, eli no mites tämmöiset yleisradioasemat, nehän lähettää niinku monta kymmentä kilowattia ja näin poispäin, onks niistä mitään haittaa? No kyllä varmaan niistäkin on haittaa, mutta mitä enemmän sitä on, niin oletettavasti sitä ikävämpää se on ihmiselle. Ja taajuudellahan ei ole... Lääkäreiden mukaan, jotka on huolissaan siitä. Niin taajuudella ei ole mitään merkitystä. No on varmaan silläkin merkitystä. Onko teillä muuten mikroaaltouuni? Ei ole. Ei ole? Millä te kypsennette ruuan? Ihan normaalissa uunissa kypsennän, jos kypsennän. Tiedättekö sen, että sekin muuten aiheuttaa oikeasti säteilyä? Niin, mutta mulla ei mikroaaltouunia ja mä toivon, että mä en ole langattomien ulottuvissa esimerkiksi. Mulla on joitakin asioita, joita mä voin valita elämässäni, joitakin, joita mä en voi valita. En mä voi tultakaan joka päivä tehdä. Tiesitkö sen, että tuolta ylhäältä tulee muuten säteilyä, halusit sä tai et? Niin, tulee, mutta me voidaan keskustella siitä, että kuinka paljon sitä on. Niin. Tai kuka se altistuu. Mä oon tehnyt tämän aloitteen ihan tavallisena Suomen kansalaisena, kun mulla on se mahdollisuus olla, ja siihen vastataan, ja sä voit seurata varmaan sitä aloitteen käsittelyäkin jossakin. Joo, kyllä mä varmaan tulee seuraavaakin. Toi on oikeasti aika mielenkiintoinen asia silleen, että niin. Yksittäinen kansalainen kokee, että on noin huolestuva. Mä haluaisin oikeastaan sut vieraaksi tänne meille harrastenurkkaan
tänne Lahteen. Olisiko sulla mielenkiintoa tulla joskus keskustelemaan näistä asioista? No on varmaan mielenkiintoa, mutta en mä nyt osaa sanoa nyt, että milloin se mahdollista on. Niin, aivan. No vaikka uutena vuonna. Mut voidaan. Uutena vuonna. Tuskin on uutena vuonna mahdollista kyllä. Joo. Mulla on silloin tietysti muita ohjelmia. Okei, sä voit seurata älä laita vielä luuria kiinni. Nyt kun sua säteily hirveästi kiinnostaa, tai siis silleen, että se pitäisi laittaa niinku pois, niin No miksi mua ei saisi kiinnostaa? Saa. Mä en ymmärrä niinku yhteen sitä, että ihmiset on aggressiivisia. En mä sitä sano, että ettetkö saisi olla kiinnostunut, mutta... Niin saa, ihmiset olla kiinnostuneita ja tehdä ihan mitä vaan, ja sitten täällä on joukon suomalaisia asiantuntijoita kanssa yhteydessä muun muassa, ja tähän on huomata monet muutkin Suomessa kuin minä. Suomessa on 100 säteilyturvakeskuksen tietyt ohjearvot 100 kertaa korkeampia esimerkiksi kuin Sveitsissä. Se on aika järkyttävää. Me ollaan teknologian luvattu maa. On selvää, ettei Suomessa Nokian maassa mitkään säteilyarvot välttämättä kiinnostakaan. Ja tästä asiasta ei voi puhua. Ja ihmisiä, jotka esimerkiksi... Asioista pitää pystyä puhumaan, kyllä. Niin, just sitä mäkin tarkoitan. Nyt on hyvä aloittaa tästä keskustelua. Onneksi tästä on ollut jo jonkun verran keskustelua. Sitten tämä tutkimus, joka on nyt tullut, niin se on aika hyvä siinä mielessä, että mä toivon, että ainakin voidaan keskustella. Sitä varten mä olen sitten aloitteen tehnyt. Sitähän on monia, jotka sanoo ihan samaa kuin sinäkin. Sulla on kännykkä, onko sulla mikroaalto, on sulla mikroaaltouunikin. Mulla on paljon asioita, mitä mä voin valita, ja paljon sellaisia asioita ei voi valita. Mulla on ihmisiä, jotka on huolissaan siitä, että joutuu laittaa lapsen semmoiseen päiväkouluun, jonka katolla on tukiasema esimerkiksi. On semmoisia ihmisiä, jotka saa sydämen tykytystä, kuumotusta. Mulla on kans ihan samanlaisia tavallaan, mä tunnistan joitakin niistä ihmeistä. Ja mun mielestä niistä täytyy pystyä puhumaan Suomen kaltaisessakin maassa. Joo, mutta siis tässä on nyt kysymys kuitenkin radiosäteilystä. Ja niin. Siitä, miten haitallista se nyt ihan oikeasti on. On, mutta niin on, sitähän tässä yritetään selvittää. Ja toivottavasti aina selviää enemmän, onko se haitallista ja missä määrin haitallista, onko solumuutoksia iholla, onko vai eikö ole, mistä johtuu ihmisten ADHD, lisääntyvät tämmöiset neurologiset ongelmat lapsilla, hermostuneisuus, onko siinä mitään tekemistä vai mistä se johtuu, onko se lisäaineet, mutta on hyvä selvittää siis nämä tällaisia puolia, että otetaan se huomioon, kun tehdään päätöksiä, pannaan tukiasemia ja levitetään niitä joka paikkaan. Joo, mutta nyt ei mulla sitä mitään vastaan, mä tarvitsen nettiä myös. Ihan oikeasti, nyt sä puhut semmoisista asioista, mitkä ei enää liittynyt säteilyyn, ADHD:sta ja Niin, mutta mä puhun terveydestä, mä puhun ihmisen terveydestä, erilaisista terveysvaikutuksista, joita voi olla. Tietysti joku tämmöinen säteilyallergia, niin me tiedetään ihan hyvin, säkin tiedät, että sitä kukaan ei ole virallisesti diagnosoinut taudiksi. Siihen ei saa mitään lääkitystä, ei ainakaan valtion piikkiin, mutta on ihmiset, jotka siitä todella kärsii. Ei voi mennä joihinkin paikkoihin, jossa tai tuntee olonsa huonoksi. Sitten on se hermoheikkoutta tai jotakin muuta, mutta jos niitä arvellaan olevan jostakin 7% ylöspäin kansakunnassa, niin kyllä se on asia, joka kyllä sitä ainakin kysymyksen voi esittää, että onko mietitty koskaan. Että mitä mieltä sä oot esiaviollisesta seksistä? No saa sitä harrastaa. Siitä ei ole mitään haittaa. Ei mitään haittaa siitä on, sehän on ihan normaalia. Siitä tulisit sä harrastaa mukaan? Niin, eikä sitä kukaan. Sehän on ihan jeesus. Niin, tulisitko sä harrastaa munkaan pikkasen silleen? No niin, nyt tää menee taas asiattomiksi. Mä nyt hyvästelen, mä laitan nyt ruokaa ja jos haluat asiallisesti keskustella, niin se on toinen juttu, mutta... No no mä en kysyn nyt sulta sen verran, että kun nyt sitten on vaihtovirtaa tässä sähkötöpseleissä. Mä en nyt tarkoita sitä töpseliä, mikä on siellä naisen jalkovälissä, vaan siis se töpseli, mikä on siellä seinässä. Mä kiinni, hei. Tähän löi mulle luurin korvaa. Vittu, mä en ymmärrä ollenkaan, miksi näin pääs käymään. Kuunnellaan musiikkia tästä.